No niin, morjes morjes arvoisat katsojat, se on Ja Lukkisherran tervetuloa. managerin maantietopodcasti. Tämä on varmaan viimeinen podcasti, mitä me tehdään tammikuussa, koska vielä tulee ainakin tulee vielä yksi tai kaksi podcastia, niin, mutta eiköhän nyt vaan mennä eteenpäin. Aika kaunis auringonlasku. Kyllä. Morjesta vaan katsojat. Moro moro. Ja meillähän oli tällä viikolla ideana se, että te olette lähettänyt meille maantietokysymyksiä, joihin me nyt kysytään toisiltamme ja katsotaan tiedämmekö vastauksen. Eiköhän joo, vaan mennä siihen. Ja koska tämä on managerin kanava, niin manageri saa aloittaa. Mullehan on toi Pia Mäntsälästä laittanut kysymyksen, että mikä on Välimeren laatta? Tiedätkö? Ei ole kuulla mitään hajua. No Välimeren laattahan on noita mannerlaattoja, kun on Afrikan laatta, Euroopan laatta ja Välimeren kohdalla se laata törmää. Ja esimerkiksi toi kuuluisa tulivuoren purkaukset tulee, kun se laatta törmäilee siellä vuosisatojen aikana. Okei, joo. No. Tuohon itse asiassa vähän liittyen mainitsit tämän, mutta Eino L. Tampereelta on kysynyt, että mitä kaupunkia Vesuvius tulivuori tällä hetkellä niin kuin katselee, eli käytännössä niin kuin, mikä kaupunki siinä on vieressä? No mä jotenkin muistelisin, että olisiko toi Napoli. Se on oikein, joo. All right, hyvä. No sittenhän täällä on... Ootas nyt, tää on Maria Iisalmesta. Maria Iisalmesta halusi kysyä, että tietääkö me Lukkisherran kanssa, mitkä on Suomen 5 lääniä? Etelä-Suomi, Länsi-Suomi, Itä-Suomi ja mä annan sun vetää ne 2 vikaa. No sittenhän on vielä Oulun lääni ja Lapin lääni. Ja ne, ketkä alkaa vetää vastaan, varsinkin jos on vanhempia katsojia, niin joo. Toi läänijako meni uusiksi silloin 2000-luvun alussa, että meillä oli ennen monta lääniä enemmän. Nyt on 5. Ja tässä sulla on siellä seuraavana. Katsotaanpas. Mulla on toi Tara Lindgren Helsingistä pisti, että tiedättekö te pojat, missä 2 lipussa on pinkkiä? Voi et. No mä kyllä tällä tiedän. Sehän on Espanja ja... Nepal. Ei ollut. Meksiko. Just. Joo. Meksikossa sellaiset pienet pinkit kukat ja Espanjan lipus. Seuraavan kerran kun katsotte sitä, niin siinä on sellainen leijona, joka on niin kuin näin. Ja joo. No niin, sitten... Me rajattiin näitä meidän suuren fanikunnan takia niin kuin yhteensä 6 kysymykseen, ja nythän on sitten viimeiset. Eli mun 3 näyttäisi olevaa Mika Kuopiosta, ja Mika Kuopiosta on kuullut tämmöisen, että maapallo on sanottu joskus, tai jossain yhteydessä lumipallomaaksi. Että tietääks me, mistä se tulee sen nimitys, ja mitä se tarkoittaa varsinkin? Ai niin kuin lumipallomaa. Lumipallomaa. No, mun veikkaus on ollut aika monta jääkautta, niin olisiko jotenkin ne liittyy siihen? Joo, kyllä ne liittyy, että jääkausi on ollut monta, vähän vähemmän jäisiä, vähän enemmän jäisiä. Ja 700 miljoonaa vuotta sitten on ollut kaikkein kylmin jakso maapallolla ja silloin on tutkijoiden mukaan maapallo peittynyt käytännössä aivan kokonaan jäähän. Ja sitä aikakautta sanotaan, että on lumipallomaa. Ok. Ja mun 3 kysymys on Pentti Eeltä, että mikä maa tunnetaan myös Alankomaina? Joo, no haluatko, että mä vastaan tähän? Joo. Alankomaa on yhtä kuin Hollanti. Oikein. All right. No sitten mun oma bonuskysymys, mikä on Benelux-maat? Benelux-maat on Alankomaat kautta Hollanti, Belgia ja Luxemburg. No, onko sulla, se meni oikein. Onko sulla mitään bonuskysymystä? No, mä tästä nopea miettisin ja on sellainen kysymys kuin, että
missä maassa on eniten pyramideja? No arvaan, että Egypti. Väävä vastaus, nimittäin oikea on itse asiassa Sudan, koska se kuului ennen Egyptiin, niin ne rakensivat sinne enemmän pyramideja kuin nykyiseen Egyptiin. Ja siitä kaikille paikallistietäjille arvaus, että ennen kuin tämä loppuu, niin missä me ollaan nyt? En tiedä. Aika vaikea sanoa. Voisi olla missä vaan Suomessa. Niin. Mutta. Seuratkaa Lukkisherron managerikanavaa, tietenkin ykköskanavaa, eli Lukkisherron kanavaa. Eli tätä. Yes. Laittakaa kysymyksiä tai aiheita, mitä haluaisitte käsitellä. Ja eiköhän tänä vuonna tule taas yksi podcasti vähintään. Yksi tai kaksi vähintään. Ja ehkä sitten taas, kun jotkut saattaa muistaa, viime vuonnahan me aloitettiin autopodcastilla. Me oltiin tulemassa tuossa, mistä manageri asuu, niin takaisin tänne Turkkuseen päin. Ja sitten ajateltiin kuvata siinä se. Ja tulee tänä vuonna myös sellainen ja niin. Mut se oli Lukkisherro ja manageri tässä. Nyt tulee outro ja moi. Joo. Moi!